No niin, moikka ja tervetuloa katsomaan uutta Pokemon Go -hunttausvideoa. Ja tällä kertaa tämä on vähän mielenkiintoisempaa. Mä oon tällä hetkellä Soinissa, joka on pieni kylä täällä Pohjanmaalla, missä on vaan 2000 asukasta. Ja mä ajattelin, että mä tulin nyt tänne keskustaan, kun siis tosiaan mä oon tällä hetkellä mummolassa täällä. Niin mä ajattelin, että mä tulin tähän keskustaan nyt kattoon, mikäli täältä löytyisi Pokemoneja. Että onko täällä pienessä kylässä Pokemoneja. Ja tässä suoraan mihin mä ajoin parkkiin, tässä on Gymi alapuolella, joka sattuu olemaan punaisten tiimin, joten laitetaan tänne Pokemoni ja sitten katsotaan, että löytyykö täältä mitään kivaa. No niin, tosiaan. Tässä on tää Gymi. Tää on just sopivasti level 3. Ja täällä on 1100 level Pinsiro ykkösenä. Niin me tehdään täältä, me laitetaan toi mun 2957 CB Dragonite tänne. Niin nyt täällä on vähän tasokkaampi Pokemon täällä. Otetaan tosta coinsit talteen. Ja katsotaan sitten. Täällä näyttäisi olevan yksi Pokestoppi jossain, joka on noin kaukana. Okei, selvä. Et täällä kun kattoo, tää on siis tätä keskustan aluetta, mikä täällä on. Niin mä en näe yhtäkään Pokestoppia muuta kuin ton ainoan tuolla, joka on... Mikäs se on? Katotaas. Soinin kirkon vaivasakka, okei. Selvä homma. Ja tässä näyttäisi olevan muutaman Pokemon, joten otetaan toi Bellsprout tosta kiinni. Toivotaan tosi hyvä CP:ne. Katotaas, täällä on näköjään kylän pojat vetämässä vähän rundia. Tosiaan, 61 EV Bellsprout. No ei nyt mikään erikoinen. Otetaan se kumminkin kiinni. Ja mä nyt täällä vähän kruisailla ja katselen, että käydään tuolla Pokestopilla vaikka kääntymässä ja katsotaan, että millaista meininkiä täällä on. Että onko täällä missään mitään Pokemonia? Meillä tällä hetkellä tää tarjonta näyttää erittäin heikolta, niin kuin mä vähän ajattelinkin. Mut siis täällä on sentään Gymi. Täällä on niinku oikeesti, täällä on Gymi. Täällä keskellä ei mitään. Mutta nyt mä menen käymään tuolla Pokestopilla ja katsotaan, tuleeko sitten täällä sisään Pokestoppia jossain. Mutta tällä hetkellä näyttää, että täällä on vain yksi ainut Pokestoppi, mikä on ihan hyvin mahdollista, mutta käydään selvittämässä asiaa. No niin, huomenta. Ja me ollaan tänne tultu nyt Tampereelle huntailemaan vähän Pokemonia. Tämä tarkoituksena olisi mennä tuohon Koskikeskukseen vähän shoppailemaan. Ja sen jälkeen huntataan pari Pokemonit, kun lupasin mennä mun tyttöystäväni mukaan tuonne Robinin keikalle Särkänniemeen. Niin katsotaan, sieltä löytyisi Pokemonia ja samalla tietysti matkalla, kun kävellään sinne. Mutta tosiaan, hei, katsotaan, jos nyt löytyy jotain kivaa. Me mennään nyt tuohon Koskariin pyöriskelemään ja katsellaan hetken kuluttua. Siis tässä tuli Pokemon Eventissähän parasta on se, että näitä Charmandereita on tosi paljon meinaa. Mulla ei vielä ole Charizardia. Jaha, piti heittää Painoperia, mutta heitin näköjään Nanaberin. Koitetaan, jos jäisi Great Ballia, jos se jäi, niin heitetään Painoperia Ultra Ballilla kiinni, niin saadaan sitä Candyä. Meinaan hirveän monta enää puutu, niin mä saittelen Charizardin. No niin, se ei jää, niin kokeillaan Painoperia. Pikkuhiljaa saadaan Charizardin. Mulla oli 20 Candyä, niin kun tää eventti alkoi, ja nyt mulla on olisikohan mulla lähemmässä 80. Tehdään hirveän paljon tätä eventtiä, kun mikä on hyviä jäljellä. Eiköhän me Charizardi meille myös saada. Katsotaan siis. No niin, hyvä. Tupla kändit siitä. Ja tää oli semmonen niin ensimmäinen hyvä löytö tältä matkalta. Katsotaan kun Ege ja Hatchia. Kun me ollaan menossa nyt Särkänniemeen, niin katsotaan mitä sieltä löytyy. 97 kändiähän mulla oli. Robini. No niin, no siellä on Robini jo. Mutta siis katsotaan. Toivottavasti löytyy sillä lisää Charmandereita. Meinaan niitä me tarvittais ainakin tällä hetkellä. Me oltiin itse asiassa juuri kävelemässä poispäin, kunnes täällä oli Dratini yhdellä Pokestopilla tässä matkan varrella. Totta kai me tultiin tää hakemaan. Katsotaan mikä se 212 ajaa. Toi on kyllä aika huono CP:nen Dratiniksi. Tolle ei oikeastaan tee mitään muuta kuin saa Candyä, joten Painoperia otetaan. Tää ei nyt välttämättä kyllä tarvis mitään Ultra Ballia. Tää menisi varmaan ihan Great Ballilla. Otetaan nyt varmaan päälle, että saadaan noin Painoperia ja tupla Candyt, eikä sitten ainakaan lähde karkuun tää Dratini. Niin katsotaas. Saadaanko 6? No niin, 6 Candyä siitä, ihan mahtavaa. Et se nyt oli aika pieni CP:ne, että se voidaan periaatteessa transferaa veke. Mutta meillä on 7 Dratini Candyä, pystytään vähän powerappaamaan meidän Dragonitea, jos halutaan. Ja tosiaan, me ollaan enää ihan muutamaa Candyä vaille Charizardi, että kohta pystytään se evolvaa, niin ei muuta kuin enää muutama Charmanderi kiinni. Ja me ollaan nyt lähdössä autolle päin kotia päin, Robini on nähty nyt, aika lähteä kotio. Ja me palaillaan mun työpäivän jälkeen huomenna, eli maanantaina, ja lähdetään vähän kuvailemaan, saadaan tää hunttivideo loppuun kuvattua. Mä tos justiinsa töistä pääsi about puolitoista tuntia sitten, ja käppäin tohon akupunktioon ensimmäistä kertaa elämässäni. Ja oli kyllä pakko sanoa, että ihan mahtava kokemus. Tarkoituksena oli siis, että mä huntaan Pokemoneja ton matkan, kun se oli 2,5 kilometriä suuntaan, se nyt 2,5 kilometriä takaisin tonne työpaikalle. Mutta ei oikeastaan ollut mitään semmoista niinku kiinniottamisen arvosta. Ja hauska, mulla jäi tähän tämmönen punainen viio, kun mulla vähän paino se hieronta juttu. Mut suosittelen akupunktioon, nyt aukesi selkä vihdoinkin kunnolla ja ei ollut edes paha hinta. Ne kannattaa ehdottomasti kokeilla, jos teillä jotain selkävikoja, niin akupunktioon. Itse ainakin suosittelen tästä eteenpäin sitä, että oli kyllä aivan loistava.
tosiaan, hei, nyt olisi tarkoitus, että katsotaan vähän, jos löytyy jotain Pokemoneja, matkalla kävellään autolla. Mutta tosiaan Charmandereita ja näitä mä en jaksa kuvata, koska niitä löytyy joka nurkasta. Ja mulla on jo tarpeeksi, että pystyn evolvaa itselleen Charizardi. Joten tosiaan toivotaan, että jotain kivaa näkyy, mutta jos ei, niin mä en rupea kuvailemaan miljoonaa Vulpixia ja näitä, mitä näitä on, Growlithe ja Charmandereita. Et katsotaan mitä löytyy, toivottavasti löydettäisiin jotain muutakin kuin niitä. Jos ei löydy, niin sitten katsotaan seuraavan kerran varmaan, kun evolvataan kaikkea kivaa. Meillä niitä nyt on todella paljon evolvattavana. Tosiaan nyt autolle päin, 2,5 kilometriä matkaa, eiköhän mennä. Joo, ja justiin sopivasti kun päästiin autolle, niin tota, meillähän hatchaa parit egit tästä, heti kun saataisiin toi Instagrami tuolta pois. No niin. Eli 2 kilsa egi, ja toivotaan, että se 10 kilsa niinkin hatchas, mennään siihen jää joko 100 metriä tai sitten hatchaa nytte. Mut abra, okei, tää oli tässä hyvä hatchas, koska mä saan tällä powerupattua mun alakatsamia. Ja 644 CP, okei, ihan hyvä. Ja tota, katsotaas, ei itse asiassa nytte. Ja toi Flareon, mä kerron siitä teille hauskan tarinan tässä nytte. Niin siis tosiaan, kun mä käppäilin tuolla, mä näin, että toi Flareon oli nearbyissa. Ja mä olin sit, okei, mä lähden hunttaassa. Mä kävelin siis tein sen takia jonkun 500 metrin lenkeen, nyt silleen hirveen paha, mut kumminkin. Ja tota, sit kun mä pääsin siihen, niin luki, että se buffas. Mä olin sit, okei, se lähti karkoteista, mitä mä en saa sitä. Mut tota, sitten mä kävin kumminkin siihen Pokestopilla pyörähtämässä, ja sitten kun mä pääsin siihen, niin sitä ei enää ollut siinä tietysti. Mä siinä pyöriskelin, sitä ei näkynyt enää siinä. Ja nyt kun mä pääsin tähän autoon, niin se hyppäsi taas nearby, että se on siellä. Et joko multa jäi joku nurkka kiertämättä sitä Pokestopista, mutta mä kävin siinä siis ihan päällä, mä kiersin se ympäri. Ei spawnannut, mutta nyt se on taas nearbyissa. No, mä en lähde kyllä sitä uudestaan hakemaan. Paljon meillä jäi metriä, että toi 10 kilsainen hatchaa. Meillä on 50 metriä vaille. No, se hatchaa varmaan tässä matkan aikana, niin sitten tota, kuvataan se tosta noin, kun sen mä haluun auki. Ja mulla tässä hatchaa nyt muutaman kertaan jo ilman niinku rekordausta 10 kilsasia, kun mulla on näitä messuja, missä mä oon ollut mukana, niin on tullut kävelty jonkun verran, niin mä oon saanut parit larvitarit niistä. Mutta tosiaan nyt kun päästään kotiin tästä seuraavaksi, kun toi 10 kilsan on hatchannut, niin tota, katsotaan vähän mitä kaikkea mä oon löytänyt sillä aikaa, kun tota, mä en teitä pitänyt päivitettynä siinä asiassa, niin katsotaan vähän ja evolvataan. Mutta tosiaan me nähdään ihan hetken kuluttua seuraavan kerran. Ja mehän ei vielä edes päästy liikkumaan tästä mihinkään se 10 kilsainen hatchaa, ja nyt tosiaan toivotaan jotain hyvää tästä. Ja sen takia me ei päästy lähteä, kun mä en tässä löydä mun auton avaimia, vaikka mä just avasin nämä ovet niillä, mutta katsotaan. Larvitar, kyllä. Tätä mä nimenomaan halusin. Katsotaan montako kändiä. Plus 17. Okei, mulla on 73 larvitar kändiä. Ja multa taas löytyy 91% täydellinen larvitar. Et se on aika kova. Nyt saatiin taas uusi larvitar tosta. Ja hyvä, se on nyt hatchattu pois alta. Et nyt täällä on enää vaan 2 kilsasia. Ja voitais itse laittaa uusi tosta tulemaan tommoseen. Ja noi. Mut tosiaan hei, mä etsiskelen näitä mun avaimia nyt, kun mä en johonkin tänne tungin, mut mä en tiedä yhtään mihin, niin katsotaan, koska päästään lähtemään. Siis niinku ihan valehtelematta, mä just etin 15 minuuttia mun auton avaimia, ja arvokkaan missä ne oli. Ne oli tässä kuskin vieresen puolella olevalla penkillä mun laukun alla. Mä en tiedä, mitä mä onnistun sinne laittaa, mut mä vartin etin niitä, mä niinku käänsin mun kaikki laukut koko tän auton läpi aika lailla, että kävelin tosta pihalta ympäri, katoin auton alle, ja ne on tossa penkillä. No. Ei voi mitään, nyt on aika lähteä kotia. Iin, hellurei ja hellät tunteet, nyt ollaan kotia päin päästy. Ja tota, nyt olisi tarkoituksena vähän evolvailla noita Pokemoneja. Ja tota, on kyllä erittäin rentoutunut olla, tei erittäin hyvää se akupunkti. Ja suosittelen kyllä ihan oikeasti, että kannattaa ihmeessä kokeilla. Tavasto on selän aika hyviä, ja sitten vielä siihen päälle hieronta, niin huhhuh. Mutta tosiaan, hei, nyt olisi tarkoituksena, että evolvataan, saadaan muutamat uudet Pokemonit, mitä meillä ei vielä oo. Saadaan Pokédexia täyteen, saadaan itsemme levelille 30 vihdoin. Et ihan loistavasti, me voidaan power-uppailla meidän monstereita vielä lisää. Mut tosiaan hei, monstereita, siis Pokemoneja lisää. Mut tosiaan hei, ruvetaan evolvaan pari uudet Pokemonit, mä laitan lagiakin meille päälle. Et tota, meillä on enää semmonen 20... Paljon meillä on? 25 000, noin 26 000 expaani, ollaan levelillä 30. Et pitäis tulla aika heittämällä. Tosiaan lagiakin päälle ja hypätään suoraan evolvaukseen. Niin, ja sitten ei muuta kuin ruvetaan evolvaamaan. Katsotaan tosta meidän lagiakin päälle. Noin, nyt saadaan tuplana kaikki expat vielä, niin ihan loistavaa. Ja tota, katsotaan mistä nyt aloitettaas sitten. Semmonen mikä tulee ekana vastaan, niin siitä lähdetään sitten. Sitten evolvaa tossa, kyllä. 91% täydellinen chanssi. Ja tätä mulla ei vielä ole siis Blissiitä. Mä oon pitänyt sitä mun padina, niin mulla on 71 noita Blissi-candy tällä hetkellä. Mutta ei mitään muuta kuin ruvetaan evolvaa ja siitä tehdään meille chansi, tai itse asiassa nyt tehdään blisi, siis korjaan äsken siis 71 chansi kändiä, nyt tehdään meille blisi.
Mutta tosiaan katsotaas mikä CP, mikähän nyt olisi semmonen hyvä veikkaus. Mä sanoin joku 2200 se aika kova nytte. Ja sitten siitä niin ei muuta kuin poverappaamaan vielä. Mutta tota katsotaas nyt sitten, että mikä sieltä tulee. Mä tainkin rekisteritty Pokédex. Toi on kyllä, toi on komea Pokemon. Siinä on hyvä gymi Pokemon. Katsotaas 1810 CP, okei. Mutta tässä on kyllä poverappaan piste. Katsotaas paljon tulee joka kerta kun poverappaa. Plus 45. Okei, no siinä on kyllä matkoja vielä, mä powerappaan sitä kohta. Ja sitten tota hyvetään suoraan seuraavaan evolvaukseen, että tota Houndouri, tää päästä evolvaa 809 CP, tää on ihan hyvä. Niin tästä tulee siis tosiaan Houndoom, tätäkään mulle ei vielä ole. Niin tääkin on uusi lisäys tonne Pokédexin, että ihan mahtavaa. Ja sitten on vielä muutamat kovat tän jälkeen, että saadaan ihan uusia Pokemonia, niin evolvataan neikana pois. Ja sitten tota mulla on vielä mitähän mun nyt piti sanoa, niin semmosia, mistä saadaan tosi kovia Pokemoneja tehtyä, mutta mulla on ne jo. Tai esimerkiksi toi Typhlosion, mähän löysin silloin villinä, 1877, okei, ihan hyvä, toi oli aika kova. Niin toi Typhlosion, minkä mä löysin villinä, niin siitä se toinen muoto, sitä mulla ei vielä ole, niin se tehdään, mutta tosiaan nyt 466 CP Charmander, josta tehdään ihan toi Charizard. Ja tää on, mä evolvaan sen takia tää pieni CP-semmän tai Charmanderi, mikä mulla löytyy, että mulla olisi yli 500 CP, mutta täällä on paremmat IV:t. Niin ei mitään muuta kuin lähdetään evolvaan. Katsotaan, en tiedä yhtään mikä CP tästä tulee, kun ei tosiaan ollut päädys asti, niin ehkä joku 1500, 1600. Se Charizard olisi varmaan ihan semmonen hyvä veikkaus. Veikkaus tähän kohtaan, mutta tosiaan katsotaan, siinä on meidän Charmeleon, ihan mahtavaa. Se on 835 CP, okei, ei mikään hirveän iso. Mutta tosiaan nyt tulee se Charizard. Tätä mä oon odottanut todella kauan. Ja siis tää on ollut semmonen, että tätä mä en oo vaan niin kun, yksinkertaisesti saanut mistään näitä Charmander-kändejä. Paitsi nyt tän updatein aikana, tai tän eventin aikana, niin tää on ollut ihan loistava. Ja siinä Charizard, aivan mahtavaa. Katsotaas. Oi, toi on kyllä komea. Siis tää on varmaan mun yksi lemppari Pokemoneista. Nyt kattokaa, Pokédex on aika lailla täynnä sitä alusta. 1518, aika lähellä mun veikkaus. Totakin sitten poverapataa. Katsotaan mitkä attakit. Overheat ja Fire Spin. Ilmeisesti taitaa olla ihan hyvät attakit. Ellei ne oo ihan väärässä. Mut katsotaan sitten tosiaan. Tossa. Hetkonen, nyt veli väärää. 615 CP Cyndaquil, mikä meidän pitäisi nyt evolvaa ihan Typhlosioniin asti. Ja tästä tulee meille heti uusi Pokemon, tää toinen muoto meinaa. Sitä mulle ei oo, mä en tiedä mikä sen nimi on. Tai en muista mikä sen nimi on, niin katsotaas mikä siitä tulee. Tota noin. Mut siis tästä tulee kyllä hyvä CP Typhlosion, sitä mä tässä odotan eniten. Et jos siihen 2000 CP luokkaan pääsis, niin se olisi aika kova. Katsotaas. Eikö toi on Guolava? Eikö se on Guolava? Jotain sinne päin. Guilava, no niin, 1121 CP, sitten niin muuten tehdään sitä Typhlosion. Ja jos se 2000 CP, niin se olisi aika kova. En osaa yhtään sanoa, että onko vähän liian yläkanttiin heitetty, että onko se max CP, mikä. Se selviää meille ihan kohta, katsotaas. Ai, tää on siis siisti evolvaa aina täältä ihan ykkösmuodosta asti näitä Pokemoneja. Katsotaan, mikä CP. 2060, okei, tää on ihan hyvä. Fire Blast ja Ember, okei. Ja sitten mulla on täällä vielä muutama kova evolvaus. Tossa on Geodude. 841 CP. Täällä on ihan hyvät IV tällä Geodudella. Niin tästä tehdään ihan viimeinen muoto. Eli toi Golemi. Se olisi tarkoitus saada tästä. Ja toivotaan semmoista niinku Golemia, millä olisi hyvät attakit ja tietysti sitten iso CP. Tähän on aika päädys asti oli tää Geodude. Niin pitäisi tulla ihan hyvä CP niin Golemi siitä. Toivotaan, että parempaa kuin sitä, mikä mulla on tällä hetkellä. Kun mä en sitten power-appailu yhtään. Niin, katsotaan 1300 CP Graveler, okei, toi on ihan kova. Niin, sais tästä ehkä mahdollisesti paremman ton Golemin sitten, kuin mikä mulla jo tällä hetkellä on. Niin, toivotaan ainakin näin. Katsotaan nyt sitten, mikä CP. Mä veikkaisin sen varmaan 2000 vähän päälle, on semmonen ihan suhkot, millä olisi hyvä mennä. Ja hyvä mennä. 2121. Ja Stone Age ja Mud Slab, okei. Ihan hyvä. Ja sitten mulla on 807 CP Growlithe, minkä mä löysin. Niin tästä tehdään ihan suoraan meille uusi Arcanine. Meinaa, se Arcanine, mikä mulla on, niin se on, onkohan se vajaa 2000 CP. Niin katsotaan, tuleeko tästä isompi CP suoraan. Niin sitten ei tarvis poverappailla sitä. Mutta mikäli tarvii, niin mä voin sitten vaan poverappata sitä. Mutta katsotaan, kun noita kändejä siis löytyy nyt ihan hyvä määrä mulla. Katsotaan. 2110 CP, ihan hyvä. Fire Blast ja Fire Fang, ilmeisesti ihan hyvät attakit. Mä en ole noihin attakeihin perehtynyt niinku
ihan kunnolla. Katsotaan sitten Teddy Ursa, 734 CP, ja me tehdään tästä meille uusi Ursaring sen takia, että se mikä mulla on tällä hetkellä tai ne mitkä mulla on, niin ne on todella pieni CP-isiä, niin katsotaan, että minkä CP-inen tästä sitten tulee. Pitäisi tulla ainakin isompi CP kuin 1300, mikä mulla on ollut tällä hetkellä. Ilmeisesti isoin Ursaring on se 1300 CP. Saa tästä sitten vähän paremman yksilön. Katsotaan, 1799. No niin, no siitähän tuli ihan heittämälle Hyper Beam Metal Claw. Ihan hyvät attakit. Katsotaan, sitten mulla ei taida olla ilmeisesti tähän hätään nyt muuta evolvattavaa. Joo, ei oo tällä hetkellä. Katsotaan, päästiin kyllä levelille 30. Ei ihan vielä, pitää evolvaa muuta. Mä evolvaan vielä muutaman Pokemonin, että päästään levelille 30. Meidän se on pakko saada tehtyä tässä videossa. No niin, ja mitä luultavimmin tän Weedle-evolvauksen jälkeen, niin meidän pitäisi olla levelillä 30. Mä en ole kyllä tosin pysynyt yhtään laskuissa, että montako mä oon evolvaannut, mutta semmonen 14 piti evolvata. Niin totta, katsotaan. Jännityksellä level 30, aivan mahtavaa. Mitäs kaikkea sieltä tulee? Level up. Sitten Max Potion, Max Revive. Mitä kaikkea? Mulla meni ihan puolet ohitte, mitä sieltä tuli? Mehän nähdään, kun me mennään tänne. Katsotaas täältä. Sieltä tuli ilmeisesti potioneita kyllä tuli, joo, Max Revive, Incensejäkin tuli 3 kipaletta. Sitten Ultra Balleja tuli näköjään lisää, tai tuli pari lagiakin, pari lurea tuli. Sitten, en tiedä tulikohan sitten muuta, tai sieltä jotain berryä jotain tuli, oli sieltä pakko sinne mennä niin paljon kaikkea, mitä sieltä tuli. Tulikohan sieltä noita inkubaattoreita, katsotaan, klikataan tosta. Joo, sieltä tuli 3 inkubaattoria näköjään meille lisää, että ihan mahtavaa. Vihdoin level 30, mutta mä en pysty powerappaamaan vielä tota mun Dragonitea, koska se on tuolla Gymillä jumissa Seinäjoella. Ja tota, mä en saa sitä pois, kun Gymit on suljettu, mutta siitä saatais yli 3000 CP nytte. Mut joo, hei, aivan mahtavaa. No tosiaan, hei, tää hunttausvideo alkaa pikkuhiljaa olla tässä. Mikäli tykkäsit, että oli tämmönen astetta lyhyempi video tällä kertaa, tai sanotaan, että en oo ihan hirveesti kerennyt pelaa Pokemonia nytte, ja kun mä olin tuo pelailemassa ja kuvaamassa, ja siellä ei oikein ollut mitään semmoista kiinniottamisen arvosta, paitsi 500 miljoonaa Charmanderia. Mut hei, tosiaan, mikäli tykkäsit videosta, niin muistakaa ihmeessä tää videolle peukkua, se on mahtavaa, jos saatais rikottua esimerkiksi vaikka 500 tykkää ja semmonen hyvä rajapyykki. Mut tosiaan, hei, kommentoikaa, jos ootte löytänyt tän eventin aikana esimerkiksi Charizardi tai jotain muita tällaisia rareja villinä. Kyllä, sitä mä yritin sanoa. Niin tota hei, ei mulla oikeastaan muuta, jos vaan moodista nähdään ensi videossa.